Te olitte siis tuossa tulipalon syttymishetkellä tuolla asunnossa sisällä? No joo, kyllä. Mä eilisestä asti olin siellä. Silloin jo. Kenenkä toi on toi asunto? No se on mun siskon Salarakkaan. Siskon Salarakkaan. Siskon asunto. Joo. Ja sisko tietää, että te olette ollut siellä? No kyllä se. Kyllä se ei varmaan tii. Never know. Menittekö te siellä ihan omilla avaimilla vai? No joo, kyllä mä menin sinne takaovesta läpi. Joo, avaimilla. Avaimilla olet. Niin meni. Okei. Mitä siellä itse asiassa tapahtui? No siellä mä rupesin justiin keittämään pontikkaa. Kahvipontikkaa. Ja sitten oisinko siinä sitten nukahtanut sammunut siihen sohvalle, kun sitten yhtäkkiä se keitin pontikan keitin keitin on jotenkin kärähtänyt tai jotain tämmöstä. Joo, eli kahvin keittämästä lähtee. Niin mä niinku uskosin. Niinhän se oli. Joo. Onko sulla mitään paikkaa, mihin mennä? No, kyllä, mun pitäisi lähteä Turkuun. Karkuun ja heti. Että mun pitäisi oikeastaan, mä olin niinku lähdössä kyllä sinne just, että. Tämä selvä. Minä en oo. Joo. Toi palokunta on tulossa, niin kuin kuulet, niin ei mitään muuta kuin hyvää Turun matkaa. Joo, ei muuta kuin. Me selvitetään ja vahinkoja sattuu, että älä ota ittees. Ei. Joo.